Pelastetaan Samu. Sä oot mun ainut kamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluan vaan, että kaikki vastais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä. Tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa. Mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu. Sä oot mun ainut kamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluan vaan, että kaikki vastais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä. Tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa. Mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu. Sä oot mun ainut kamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluan vaan, että kaikki vastais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä. Tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa. Mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu. Sä oot mun ainut kamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluan vaan, että kaikki vastais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä. Tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa. Mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu. Sä oot mun ainut kamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluan vaan, että kaikki vastais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä. Tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa. Mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu. Sä oot mun ainut kamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluan vaan, että kaikki vastais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä. Tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa. Mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu. Sä oot mun ainut kamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluan vaan, että kaikki vastais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä. Tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa. Mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu. Sä oot mun ainut kamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluan vaan, että kaikki vastais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä. Tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa. Mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu. Sä oot mun ainut kamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluan vaan, että kaikki vastais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä. Tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa. Mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu. Sä oot mun ainut kamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluan vaan, että kaikki vastais paremmin. Joo,
MC-juna on reppäämässä. Tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa, mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu, sä oot mun ainut kaamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluaa vaan, että kaikki ostais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä. Tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa, mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu, sä oot mun ainut kaamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluaa vaan, että kaikki ostais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä. Tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa, mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu, sä oot mun ainut kaamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluaa vaan, että kaikki ostais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä. Tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa, mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu, sä oot mun ainut kaamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluaa vaan, että kaikki ostais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä. Tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa, mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu, sä oot mun ainut kaamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluaa vaan, että kaikki ostais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä. Tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa, mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu, sä oot mun ainut kaamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluaa vaan, että kaikki ostais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä. Tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa, mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu, sä oot mun ainut kaamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluaa vaan, että kaikki ostais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä. Tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa, mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu, sä oot mun ainut kaamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluaa vaan, että kaikki ostais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä. Tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa, mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu, sä oot mun ainut kaamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluaa vaan, että kaikki ostais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä. Tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa, mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu, sä oot mun ainut kaamu.
taas amu, koska se on mun kaveri. Haluaa vaan, että kaikki ostais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä, tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa, mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu, sä oot mun ainut kamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluaa vaan, että kaikki ostais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä, tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa, mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu, sä oot mun ainut kamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluaa vaan, että kaikki ostais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä, tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa, mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu, sä oot mun ainut kamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluaa vaan, että kaikki ostais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä, tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa, mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu, sä oot mun ainut kamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluaa vaan, että kaikki ostais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä, tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa, mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu, sä oot mun ainut kamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluaa vaan, että kaikki ostais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä, tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa, mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu, sä oot mun ainut kamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluaa vaan, että kaikki ostais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä, tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa, mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu, sä oot mun ainut kamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluaa vaan, että kaikki ostais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä, tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa, mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu, sä oot mun ainut kamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluaa vaan, että kaikki ostais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä, tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa, mutta leikkausta ei Kela maksa. Pelastetaan Samu, sä oot mun ainut kamu. Pelastetaan Samu, koska se on mun kaveri. Haluaa vaan, että kaikki ostais paremmin. Joo, MC-juna on reppäämässä, tienamassa leikkausrahaa ja scratchäämässä. Samu nimi on muu homia telamassa, mutta leikkausta ei Kela maksa.